Mikä se oli se hei kreikaksi? Jassu. Joo. Jumbo-sipsejä. Joo. Altaalla. Salted. Siis siinäkin lukee salted. Joo. Paketti on vähän aurinkon rasvassa, mutta ei anneta sen haitata. Joo. Chips from selected potatoes. Okei. Okay. Maistetaan sitten siitä. Pukataan sitten vielä. Ei ne tekstit näy tässä. Eikä mä vaan aloitamaan kreikkalaisia nämä ovat. Ei. Missä täällä oli englanniksi? Tuolla lukee valmistajat. Joo. Ja ei näy kyllä se mistä. Joo. Mä halusin tuolta kaupasta mahdollisimman tavallisia. He näyttävät tavallisilta. Sipsi. Ihan hyviä, mutta aavistuksessa on sellainen pahvimainen maku. Perunalajike on varmaan tosi mauton. Suolaa just soppelisti. Niin on. Joo, ei haittaa yhtään suolaisen syöminen täällä, kun on vähän kuuma. Joo, en ole pitkäkään syönyt näin sopivasti suolaisia. Joo. Täällä on aurinko paistaa ja kuuma on. No? 4/5. 4/5. Suosittelen, jos näitä taisi olla isommassakin pussissa, me otettiin joo. Vaan tämä, kun tämä oli pieni. Ja taisi olla jotain maustettujakin. Oregano on täällä semmoinen, mä koitan puhua ruokasuussa, mikä mauste. Täällä on se mauste, mitä on joka, joka valmistajalla on semmoisia. Oregano-sipsejä, ei mahdu päähän. Joo, eli jos ostat vahingossa, tai jos ostat vihreän, sipsipussin Kreikassa, niin siinä on todennäköisimmin oregaanoa. Se jossain luki ihan semmoisella pienellä täällä vaan, että joo. Ei saa hämääntyä. Jees, mutta hyviä on. Joo. Suosittelemme jumbosipsejä. Moi moi! Moi.